Kehitysministeri Heidi Hautala, tänään päättyy täällä Etelä-Korean Busanissa OECD:n 4. kehitysavun tuloksellisuuden huippukokous ja loppuasiakirja juuri julkistettiin. Minkä kouluarvosanan antaisit tälle loppuasiakirjalle? No, loppuasiakirja ja koko tämä prosessi, niin kyllä tämä varmaan semmoinen 8+ on. Joo. Mitä mieltä sitten olet, maksoiko kansainvälinen yhteisö liian suuren hinnan siitä, että Kiina saadaan tähän lopulta mukaan? No se on tärkeää saada Kiina kyllä mukaan, koska niin kuin tämä Kiinan lähestymistapa kehitykseen on vähän erilainen kuin perinteisten kehitysyhteistyön tekijöiden. Eli että he ei niin hirveästi sitten perusta tämmöisestä oikeuslähestymistavasta ja he ei ehkä tuota kansalaisyhteiskuntaa vielä noteraa niin tärkeäksi kehitystekijäksi kuin me. Mutta mun mielestä oli jännä, että sitten Hillary Clinton, Yhdysvaltain ulkoministeri, eilen täällä käydessään niin kuin pikaisella, mutta tehokkaalla vierailulla, niin ilmoitti kiinalaisille neuvottelussa, että kaikki mitä he haluaa ei niin kuin suinkaan mahdollista ehdoittaa. Että jos he haluaa niin kuin korostaa tätä omaa rooliaan, omaa erilaista rooliaan, niin sitten heidän täytyy kuitenkin sitoutua tähän yhteiseen prosessiin ja toimia jatkossa siinä rakentavasti. Ja näin sitten sovittiin, että minusta tämä oli niin kuin hyvä, että Clinton tarttui asiaan. Euroopan unioni on ollut aika, sanoisinko, niin kuin kesy tässä tilanteessa. Ja sitten ne, jotka on niin kuin tätä prosessia valmistellut ja vienyt eteenpäin, niin on ehkä niin kuin aika lailla niin antanut panosta ja energiaa tähän niin kuin Kiinan mukana pitämiseen. Että ehkä vähän kohtuuttomankin paljon, koska tämä ei ole viimeinen kehityskonferenssi. Mutta mä luulen, että on ollut niin kuin ihan hyvä, että näin nyt kävi ja kyllä. Mitäs nyt on 4 vuotta aikaa YK vuosituhatta ohjelman loppuun? Saatiinko täällä sun mielestä riittävät eväät sille, että vuosituhattavoitteet saavutetaan? Täällä ei puhuttu rahoituksesta mitään ja rahakin tarvitaan siihen, että tytöt pääsee kouluun ja että maailmanlaajuinen köyhyys voitetaan. Mutta täällä kuitenkin on sovittu jostakin sellaisesta, mikä sitten vie sen avun paremmin perille ja tekee siitä tehokkaampaa. Että täällä on kansalaisjärjestöt kampanjoinut semmoisen kattokäsitteen kuin better aid, eli parempi apu avulla. Et sitä taas byrokraatit puhuu avun tehokkuudesta ja tuloksellisuudesta ja vaikuttavuudesta. Että musta tämä parempi apu on ihan riittävän ymmärrettävä. Mitä odotat sitten kansalaistoimijoilta, jotta nämä tavoitteet saavutettaisiin paremmin? Mun mielestä mitään kehitystä ei voi olla, ellei ole aktiivista ja vapaata kansalaisyhteiskuntaa. Ja täällä on tullut hyvin selväksi se, että nimenomaan kansalaisjärjestöt, jotka on toiminut yhdessä, sadat, ehkä 500 järjestöä, tuonut esiin sitä, että melkein 100 maassa tällä hetkellä kansalaisyhteiskunnan toimintatilaa rajoitetaan. Rajoittavilla lailla, häiritsemällä, valvomalla, kaikin puolin, jopa niin kuin nostamalla rikossyytteitä semmoisia vastaan, jotka eivät hallituksia miellytä. Tämä on hirveän iso ongelma ja musta se on aika sensaatiomaista, että näissä virallisissa kehityskeskusteluissa, jota täältäkin näiltä isoimmilta platformilta täällä pidetään, niin tästä asiasta ei puhuta mitään. Että ikään kuin tämmöinen salainen sopimus, että kehitys on kehitystä ja ihmisten oikeudet ovat ihmisten oikeuksia ja ne eivät kohtaa. Ne pidetään erillään. Tämä on niin kuin musta, mä oon oikeasti hyvin niin kuin tavallaan järkyttynyt tästä, mutta eihän tämä tullut ensimmäinen kerta, kun mä tämän havaitsin. Ja kansalaisjärjestöt pystyy nyt niin kuin rakentamaan tämmöistä siltaa näiden just tämän niin kuin oikeusperustaisen kehityspolitiikan kautta. Miten sitten Busanin loppuasiakirja vaikuttaa Suomen tekemisiin? No, se vaikuttaa esimerkiksi siihen, että me ollaan entistä paremmin sitouduttu niin kuin julkistamaan kaikki se apu, mitä me annetaan, ja odotetaan, että myös sitten ne avun saajat ja yhteistyökumppanit, että ne sitten omalta osaltaan julkistaa se, miten ne käyttää näitä varoja. Että tämmöinen niin kuin avoimuuden vaatimus on nyt kovasti esillä ja Suomella ei varmaan niin kuin ole suuria vaikeuksia niin näitä tukea ja kannattaa. Että eilen pystyin sitten ilmoittamaan omalta osalta, että me ollaan nyt ensimmäinen erä näitä meidän tietoja laitettu julkisesti internettiin kaikkien arvioitavaksi kansainvälisen aloitteen mukaisesti. Joo. Kansalaisyhteiskunta oli nyt ensimmäistä kertaa sisällä neuvotteluissa ja tässä koko prosessissa mukana. Mitä luulet, minkälaista merkitystä tällä on ja on ollut tähän kokoukseen? Siis mun mielestä se, että kansalaisjärjestöt on osa tätä prosessia, niin vaikuttaa niin, että nyt tämän jälkeen, kun sitten
katsotaan, että miten näitä sitoumuksia noudatetaan ja pannaan toimeen, niin kansalaisjärjestöjen ääni on siellä esillä. Ja uskon ja toivon, että järjestöt nimenomaan pitää tätä oikeusperustaisuuden vaatimusta esillä, joka ei ole kaikille itsestäänselvä. Mutta täällä on paljon salaista tukea sille kyllä, että kaikki eivät puhu siitä ehkä ääneen, mutta rohkaistuvat sitten, kun huomaavat, että kyllähän kehityksessä on ihan olennaista se, että kansalaisyhteiskunta toimii ja että se edellyttää ihmisoikeuksien, niin kuin tämmöisten perusvapauksien toteuttamista, puheen oikeutta, siis ilmaisuvapautta, kokoontumus- ja yhdistymisvapautta. Minulla oli erityinen ilo tavata YK:n erityisraportoja, joka on noin vuosi sitten niin aloittanut tehtävänsä, kun niin monissa maissa yhdistymisvapautta ja kokoontumisvapautta rajoitetaan. Hyvä. Vielä viimeinen kysymys. Miten koet, että Suomella valtiona on ollut täällä vaikuttamismahdollisuuksia tähän Busanin prosessiin? Siis tietysti me ollaan pieni maa. Ja vaikka me kuinka hyvin pyrittäisiin täyttämään meidän nämä kansainväliset velvoitteet kehitysrahoituksessa, me ei olla nyt ihan niin hyvin kärryillä kuin meidän pitäisi olla johtuen näistä budjettileikkauksista. Mutta sanoisin, että me ollaan kuitenkin tämmöinen niin kuin vastuullisena ja luovana tunnettu kehitysyhteistyömaa. Et me ollaan ehkä kokoamme kyllä suurempia. Tänään mä oon keskustellut Venäjän valtiovarainministerin kanssa, jonka toivon, että Venäjän kanssa syntyy hyvää yhteistyötä siinä, että hekin haluaa vahvistaa kehitysrahoitusta. Et me ollaan niin kuin rakennettu meidän omaa systeemiä niin, että kyllä sitä kehtaa muillekin esitellä. Mutta se, mikä tuli vielä mieleen noista kansalaisjärjestöistä, että tänään kuulin Kepan ihmisiltä, että ehkä jotkut valtiot on nyt sitten niin kuin jättänyt tämän kansalaisyhteiskunnan äänen esiin tuomisen järjestöille itselleen. Ja se näkyy sillä tavalla, että kun oli näitä järjestöjen tilaisuuksia, niin sinne tulee niitä, jotka on valmiiksi jo samaa mieltä, järjestöjen edustajia eri maista. Ja tällä tavalla ehkä nyt valtiot pääsee vähän liian vähällä, että mä ainakin lupaan, että Suomi ja sitten Suomi kannustamalla muita esimerkiksi kehitysministereitä, niin ei aio niin kuin jättää tätä järjestöjen huoleksi, että minkälaiset edellytykset niillä on toimia eri maissa. Hienoa, järjestöt kiittävät tästä lupauksesta. Kiitos, ja tämä lupaus pitää. Niin kuin toivon, että kaikki Busanissa annetut lupaukset pitää. Näin toivomme. Kiitoksia. Kiitos.